No moikka moi taas. Kynnyslistan päällä kävelen. Oho. On vähän jäänyt vessa pesemättä, kun on ollut kakkaita. Eikä muistanut käyttää vessaharjaa. No voi että. Näin. Sitten kynnyslista toisinpäin. Taas uudelleen näin. Ja on se kyllä kauhean näköinen. On se, siellä on vähän jäänyt kakkaa. Niin kuin näette, tuolla on vähän kakkaa, tuolla on vähän kakkaa. No ei se meikäläistä hae. Mitä me voitais tehdä sillä asialla sitten, kun aina kukaan ei kehtaa. Onks mulla mitään täällä? On siellä vähän vitun Wheezy fuck active gel, you know. What we gonna do, right? This is very important actions because we have to do this and vaikuttaa. Siis mä en, ai niin, kato, koko korkki piti ottaa. Very rare I have those kind of actions, you know, and I have to do this right because yes, and vaikuttaa. Ihan vaan sinne jonnekin Äänekoskelle ja Kannassa. Terveisiä. Ihan. Niin antaa sen siinä se sitten niinku vähän niinku muhii, niin kuin joku sanoisi jostakin ruuasta, että siellä muhii sitten. Että siinä se ihmeempää. Sitten koitan kynnyskävelyä. Ihan vaan niin kuin, että ei helvetti. Ei siinä. Nyt jos koittaa nyt ihan niinku sillä, ettei nojaa mihinkään. Että lähtee ihan vaan. Ihan niinku step by step. Ooh baby. Ai vittu, se on hyvä, hieno biisi. New Kids on the Block taisi olla. Tai onko se Take That? Vai vittu, kun ei mene aina ihan sekaisin, kun ei oo tullut kuunneltua, mutta nyt jos koittais. Ei se. Ja tässä niinku hogaa sen, että vaikka kuinka, mutta tietenkin tää että niinku yrittää sitten kuvata vielä tässä samaan aikaan. Joo, kyllä se tavallaan loppuu asti. Tästä 3 askel, niinku 1, 2, 3. Ihan päädys lähtee, niin kuin näette. Vasen jalka on jo, ottaa oikein messi. Ja nyt mä nojaan tähän. Lähtee 1, 2. No kyllä siinä melkein se 2 kohdalla jo horjahtaa. Mutta, joo. Siitä pidemmittä puhetta, niin katsotaan nyt sitten. Tietenkin on vähän vermeitä päällä, mutta no, aina yrittää tosiaan luistaa. Katsotaan elopainoa. Missä se nyt saatana näkyy? En mä itekään näe mitään, mutta jotakin 88 tai 90. Joo, kyllä siinä vähän yli on, mutta 183 senttiä on siis pituutta, niin kyllä siinä pitäisi pikkusen sitten vielä se 10 kiloa lähteä, että oltaisiin oikein solakassa kunnossa, mutta ei se nyt ole ehkä niin justiinsa. Toi oli ihan hyvä, nyt pitää muistaa, että ne on todellakin tossa mömmöt liukenemassa tuolla pöntössä ja sitten harjaa tai jotakin hyväksikäyttäen saada tuo puhtaaksi, mutta antaa nyt siinä olla, se pitäisi olla aika monta tuntia ja toi dunkka ihan kauhea toi WC-dakki. En mä tiedä, kyllähän noita kaiken näköisiä pitun liuottomia, mitä liian onkaan, niin. Joo, kyllä. Onhan niitä kaiken näköisiä. No ihan kiva välillä vähän vessakin putsataan, jos ei selvinpäin saa mitään aikaa, niin putsataan se vaikka nyt semmoisen semijurrissa. Jääkaappikatsaus. Aika köyhää. Mikelle siinä joululahja meni vähän ohi. Mikelle piti laittaa noin pakettiin, mutta otin itse. Sitten tämmönen ihan oikeesti ihan Snellmanin ja paistijauhelihaa, lihoa ja maitoa. Ja siitä vähän sitten Hantsin luomua ja sitten mustaleimaa raasteena. Aivan käypä vaihtoehto, 7-Upia, snadisti ja loput on vipikset on autossa, vielä en ole jaksanut roudaa niitä, kun ei oikein ole aikaa, eikä
tässä nyt on se mitä testasin, niin muutama. Ja ihan uutta rokia pukkaa tässä nyt kehiin sitten, että ei kai siinä sen ihmeempää. Kyllähän tietenkään voi ihan vielä lopettaa, koska videon kesto pitää olla. Tai kestoa pitää olla. Oho, sieltä tuli jotain Irkki Privaa, kun kuuluu tommonen mielenkiintoinen soundi. Se helvetin mielenkiintoista. Se jotenkin aina saa ihmisen syttymään, kun joku tässä kohtaa, tai joskus 9 aikaan lauantai-aamuna laittaa mulle, että ei mitään onko se Privaa, mutta joku semmonen tyky, niin eikö taida olla sitä, mä en tiedä. Mut kyllä niinku, tää on tietenkin tää paistijauhelija ja sitten vähän parempi jauhelija se, se aterian valmistama. Ne on hausko juttu aina niinku. Kela kun me mietitään sitäkin hommaa, minkälainen työryhmä vaaditaan, niin kuin tämmöisten asioiden pohtimiseen, okei, että siinä ei ole tietty määrä jotain niin kuin sitä, miten se nyt meneekään. Kyllähän mun pitäisi elintarvikeammattilaisena tietenkin tietää, mutta mä en mikään saatana lihanleikkaaja, mä oon vittu leipuri! Niin, siis silleen, että niinku kuinka paljon tämmöistä niinku aikaa ja rahaa menee kaikkeen tämmöiseen niinku ihme hölynpölyyn. Mä en nyt yritä olla tässä mikään viherrahon pasi, en mä voikaan olla sitä. En mä halua olla sitä, mutta siis jotenkin kaikkea jotenkin niin turhamaisiin juttuihin, sellaisiin ihan pieniin pilkun nussimisiin, että onko siinä nyt se tietty väärä. En mä tiedä sit, onhan nykyään kaikki elintarvikelainsäädät, kaikissa on tullut niin kauheat muutoksia, että kun ei ennen ollut silleen mitään semmosia juttuja joskus. On meilläkin duunissa kaikki sesamsiemen, sehän se on aivan tautisen kova juttu nyt, että se voi olla, että joku voi kuolla yhteen pieneen semmoiseen sesamsiemeneen. Ja pitäisi olla niin kaikki puhdistettu ja ei saa yhtään, jos tulee tuotetta, mikä ei sisällä sesamsiementä. Mutta sitten kumminkin katsoo ne tuoteselosteita niin kuin monessakin tuotteessa. Vaikka ei vois, mä en muista nyt kyllä, mutta joku tuote on semmoinen, että mä mietin, että miten vitus se edes voi sisältää sesamsiementä. Se oli vaan jotenkin silleen, että okei, voi saattaa, eikö se saattaa sisältää. Minkä takia ihminen, en mä ainakaan, jos mä meinaan kuolla, että mulla on semmonen allergia tai mikä vittu se nyt onkaan. Niin en mä kyllä semmoista riskiä ottaa. En mä söisi yhtään mitään. Saman tien vittu oman käden kautta. 6 jalkaa mulla alle tai jotain. Ei, se olisi kauhea elämä kyllä. Ne tietenkin tommoset isot tehtaat ja kaikki tuottaa niin paljon kamaa, niin eihän semmoista jos varsinkin tehdään vaikka leipää tai jotakin, missä on riipatoitu sesamia, niin sit tulee semmoista leipää, missä ei ole sesamia käytetty, sesamsiemeniä ollenkaan. No on nyt aika helvetillistä, mutta niin, kyllä se olisi vähän vittumaa. En mä kyllä kauhean harvoin mä luen, että tästä Arlan maito, onkohan täällä mitään, että saattaa sisältää piimän jämiä tai täällä on jotain, nääkin on hyvin kalsium, DB2, B12, okei, eli aika makeat juttuja. Tää kuulostaa aina niin vitu hienolta, että täällä on kalsiumi, okei, joo, vahvistaa luustoa, bla. Okei. B2, B, enää ei kelpaa, siis kyllä mun voisi olla A, B, C, D, E, F, G, C, H-vitamiini. Tai ei siis, kun nää on tämmöset semmoset, ei normaali kuluttaja näistä tiedä mitään. Pitäisi olla niissä kaikissa vittu, tiedätkö, E412 vittu. Kuka niitä nyt jaksaa? Siis, jos ylipäätään syö normaalia silleen safkaa, mitä kaupoista saa, niin eihän kukaan nyt näitä oikeesti kato, paitsi sitten ne vitun ituhipit tai semmoset, ketkä haluu välttyä niiltä ja elää semmosen pitkän tuskallisen elämän ja kuolla siellä hyvin hoidettuna ja 90-vuotiaana ryppisenä ja tietää kuolevansa. Mä en tiedä, elääkö sit tällä tavalla jonnekin 50 ehkä, vai sitten haluaisiko kitkutella tämmöstä sitä, että no, se on kaikkien oma valinta. Vaikea kysymyksiä, vaikea miettiä semmoista asiaa silleen ihan tässä, mä oon ite vasta 36. Mä oon aika jäävi näistä asioista silleen puhumaan, mutta
Mutta sitten kun ne alkaa ne oireilut ja sitten kun ne alkaa, niin todellakin niin aika vaikea se on. Jos nyt sulkista jääkaapilla. No mut sitten, no onks tää nyt sitten parempi? Koska mä en meinaa vielä ihan video lopettaa. Vaikka pitäiskin ehkä lopettaa videoiden tekeminen. Tai ylipäätään. Mut jos joku katsoo, niin musta on aika makea juttu ja tälle kyllä ne aika hyvin muuten toimisi. Niin joo, tänne piti katsoa vielä, onko me muita kaappeja. Siellä on mun runkkauskumihanskat. Ne vitsi kun tänne saisi kunnolla valoa, mutta ei. Mutta se on se kyllä, tietysti kun on se paksulla kumihanskalla, kun tiedät, vetää käteen, niin se on se aika eri maailma. Kun sitten ihan vaan omalla normin vasurilla. Täällä nyt ei ole kuin tämmönen stobe, muutama lautanen, kaikki on tuossa tiskikoneessa. Ja tää on tämmönen mehu. Niin, tämänkin on unohtanut tänne. On se hyvä idis ostaa se. Sitten on desimitta. Sinne kun lepotilas laittaa pippelin, ne osuu just ja just pohjaan. Mä en avaa, kun sit putoo noin. Eikä sielläkään mitään nähtävää. Olisiko täällä mitään? Ei sielläkään kyllä ole yhtään mitään. Siellä on verhokoukkuja. Jos niitä on muuten helvetin paljon, että jos jotakin kiinnostaa, niin täältä saa tämmöisiä verhonipsuttimia tosi paljon, eikä maksa mitään. Eli tänne kanavalle vaan sitten hakemuksia, jos verhonipsuttimia joku on vailla, koska niitä ainakin on Tapiolan ihan Etolasta ostettua Espoon puolelta. Kyllä. Mitäs sitten? Ei kai sitten muuta kuin sitten tästä vähän sitten, että sitten Niilolle vaan terveisiä myöskin tässä ja Niiskutelle terveisiä ja Sakulle terkkuja. Kelleköhän muulle. No koko työpoppoille mä toivon, että te löydätte tätä kanavaa ja katsotte jonain päivänä, kun minä olen poissa. Meinaan tänään hyppää junan päälle. Tein sen päinvastoin. Ajattelin tuossa koittaa, että jos ajoitus onnistuisi. Joku oli yksi kerta koittanut sitä ja se oli aika lyhyt juna ja silloin kun se juna oli sen sillan alla, niin luuli hyppäävänsä päälle, mutta sitten kas kummakkaan menehtyi. Niin, en kas kummakkaan, ei semmoista sanaa edes olemassa, mutta no joka tapauksessa oli ajoitus vähän pielessä. Juna oli tosi vieressä. Nyt se on vähän silleen, että se pitäisi niinku ajoittaa oikein, että jos haluaa sen päälle hypätä, niin silloin kannattaa vähän myös ennakoida. Niin kuin aika usein muissakin asioissa kannattaa ennakoida, jos vaan ennakoitavissa ovat asiat, mitä voidaan sitten ennakoida. Yes, mutta. G. Ice motherfucking G. Jos osaisin, laittaisin tuohon linkin sinne alapuolelle jotain nuolia heilumaan, mutta kun en saatana osaa. Mutta mun mielestä tämmöiseen ajankohtaan ehkä voisi videon jopa lopetella, koska kello tai aika rientää ja joulun lähenee ja tämmöiseen 1, 3, 3, 7 mä oon kuullut, että se on jostain aika tuttu.